Tervehdys PHT-kurssilaiset. Halusin vielä tehdä teille videoviestin ennen tenttiä, jossa muutama asia tenttiin. Ja sitten haluan kertoa tästä vuosilomalain muutoksesta, joka on tullut nyt huhtikuun alusta, eli 1.4. lähtien. Ja ihan ensimmäisenä tärkeitä asioita tenttiin, eli pitäkää erillään lomapäivien kertyminen ja sitten se, että mitä siitä lomasta sitten maksetaan, eli tämä lomapalkka. Ja kun sitä tenttikysymystä sitten luette, niin siinä ei ole minkäänlaista kompaa, että sellaista ei tarvitse pelätä. Ja kannattaa opetella, mitä tarkoittaa laskennallinen poissaoloajan palkka ja miten se lasketaan. Ja tsemppiä tenttiin. Ja aikaisemminhan me luvattiin jo teille, että tämä kaavio annetaan teille tenttiä varten, eli tätä ei teidän tarvitse sitten opetella ulkoa. Sitten toisena asiana vuosilomalain muutokset, eli 2 keskeistä muutosta. Toinen liittyy vuosiloman ansaintaan perhevapaiden ajalta. Ja siinä on sellainen muutos, että kun ennen se vanhemmista, eli yleensä äiti, joka on sitten pitänyt hyvin laajasti perhevapaita, niin hänelle on voinut kertyä sitten jopa noin 10 kuukauden ajalta täysi vuosiloma. Mutta nyt tässä uudessa systeemissä äidille voi kertyä ainoastaan ensimmäiseltä 156 päivärahapäivältä, eli äitiysraha tai vanhempainrahapäiviä yhteensä voi olla enintään 156. Ja vastaavasti sitten isällä, jos isä pitäisi muutakin kuin lakisääteiset isyysvapaat, niin hänellä voi olla sitten isyys plus vanhempainvapaapäiviä, päivärahapäiviä, sellaisia, jotka kerryttää vuosilomaa, niin enintään 156. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että maksimipituus tässä uudessa systeemissä sille ajalle, joka kerryttää perhevapaiden ajalta vuosilomaa, on noin 6 kuukautta, kun se tosiaan aikaisemmin oli noin 10 kuukautta. Sitten toinen muutos liittyy siihen, että jos työntekijä sairastuu jo sen jälkeen, kun hän on aloittanut vuosiloman, niin se osa tästä lomasta, johon sitten se työkyvyttömyys kohdistuu, kun ennen siirrettiin koko loma, niin nyt siirretään sitten lomaa sillä tavalla, että on tämmöinen 6 lomapäivän omavastuuosuus. Käydään hetken päästä läpi vähän tarkemmin, mitä tämä tarkoittaa. Mutta siis kun tuossa pari vuotta sitten tehtiin vuosilomalain muutos, jossa tarkoituksena oli niin kuin se, että vuosiloma ei voi kulua sairauden ajalta, jolloin tämä karenssi, mikä suomalaisessa oikeuskäytännössä siihen aikaan oli, niin se poistettiin. Mutta nyt sitten on tultu siihen tulokseen, että olisikin ehkä kannattanut tehdä tämä systeemi niin, että kun EU-oikeus takaa kaikille 4 viikon loman terveenä, ja meillä Suomessa nyt useilla työntekijöillä on kuitenkin 5 viikon loma tai jopa pidempi, niin se tarkoittaa sitten sitä, että se 4 viikkoa ylittävä osuus, eli useiden työntekijöiden tapauksessa sitten tämä 6 lomapäivää, niin se voi kulua sairastamisen aikana. Ja ensin tästä perhevapaasta vielä, eli tässä kalvolla on kerrottu, miten tämä nyt menee, mutta oikeastaan tämän sijaan voitaisiin tarkastella tätä kaaviota. Eli tämä kyseinen kaavio, mikä on tässä ruudulla, niin tämä ei liity millään tavalla nyt suoraan tähän vuosilomaan, vaan siihen, että hahmotetaan, että miten eri tavalla isä ja äiti voi sitten näitä vanhempainvapaata pitää. Hyvin tyypillinen mallihan nyt olisi tämmöinen, mikä tässä ylhäällä on. Eli ensin äiti aloittaa tämän äitiysvapaan ja sen jälkeen hän jatkaa vanhempainvapaalla ja sen jälkeen kenties vielä hoitovapaalla tai jollain muulla systeemillä. Mutta, ja isä vastaavasti voi sitten synnytyksen yhteydessä pitää pari viikkoa ja myöhemmin ehkä pari viikkoa ja sitten hänellä ehkä jää vielä jotain isyysvapaa pidettäväksi. No sitten jos olisi oikein, miten tämä nyt muotoilisi, edistyksekäs isä, niin malli voisi olla niin kuin tämän näköinen, jossa äiti pitää vain tämän äitiysrahakauden
ja sitten olisikin niin, että isä pitää koko vanhempainvapaan ja sitten isyysvapaan. Tai sitten jonkinlainen sekamallikin olisi sitten tietenkin mahdollinen, tai että isä ottaa osan tästä vanhempainvapaasta. No nyt se, mitä tämä tarkoittaa, on siis se, että kun uudessa systeemissä kertyy 156 päivärahaa päivää sitä vuosilomaa, niin tässä ylemmässä tapauksessa, kun äiti on aloittanut äitiysvapaan ja kuluttanut siinä sitten 105 arkipäivää, niin hänellä jää sitten enää 51 päivärahapäivää tänne vanhempainvapaan ajalle, jotka kerryttää vuosilomaa. Ja loppuajalta sitten vuosilomaa ei enää kerry. Vastaavasti, jos isä käyttäisi kaiken vanhempainvapaan niin, ja ehkä synnytyksen yhteydessä jonkun lyhyen isyysvapaan, niin hänellä tässä mallissa kävisi näin, että tuossa kului 6 päivää, sen hän ansaitsi vuosilomaa, ja sitten hänellä on jäljellä 150 päivää enää tänne vanhempainvapaalle, eli se isän vuosiloman kertyminen tässä mallissa loppuisi jossain täällä. Ja miten nämä isä ja äiti sitten nämä vapaansa pitää, niin siitä sen mukaan sitten vuosiloma kertyy. Mutta enintään 156 arkipäivää. Ja jos on sitten 35 tunnin ansaintasäännön piirissä oleva henkilö, niin tähän lakiin otetaan määräys, tai on otettu jo määräys, että 156 arkipäivää vastaa 182 kalenteripäivää. Ja tässä siirtymäsäännöksistä oikeastaan kaikista olennaisinta, hyppään suoraan seuraavalle kalvolle, on siis se, että jos äitiysrahan maksaminen on alkanut viimeistään 31.3.2016, niin siihen syntyvään lapseen kohdistuvat äitiys-, isyys- ja vanhempainpäivärahakaudet kerryttää lomaa täysimääräisesti, eli vanhojen sääntöjen mukaan. Ja ainoastaan sitten siinä tapauksessa, että äitiysrahan maksaminen on alkanut 1.4., niin on sitten nämä uudet säännöt. Eli huomatkaa, että nyt ei puhuta lasketusta ajasta, vaan nyt puhutaan siitä, koska se äiti on jäänyt äitiysvapaalle ja tämä äitiysrahan maksaminen alkaa. No sitten lomista. Eli jos työntekijä sairastuu loman alkamisen jälkeen, ja siis sairaus ei ollut etukäteen tiedossa, niin loma siirretään vasta 6 lomapäivän jälkeen. Mutta tätä karenssia per vuosi, siis per lomavuosi, voi olla ainoastaan maksimissaan niin kuin 6 päivää, jos on siis täysiloma. Ja jos on 24 päivän loma, niin siinä ei voi olla karenssipäiviä ollenkaan, koska ajatus on se, että jokainen saa terveenä pitää lomaa ainakin sen 4 viikkoa. Ja jos sitten olisi vastaavasti 28 päivää kertynyt lomaa, niin hänellä voi olla silloin 28 miinus 24, eli 4 karenssipäivää. Ja nämä karenssipäivät voi kuulua myös yksittäisinä päivinä. Ja tässä vielä kertauksen vuoksi, eli jos työkyvyttömyys, tänne on suunniteltu joku kesäloma, ja sitten henkilö ehtii sairastua ennen kuin se suunniteltu kesäloma alkaa, niin kaikki loma siirretään, ihan niin kuin ennenkin. Ja jos on myös niin kuin tieto tulevasta työkyvyttömyydestä, nyt esimerkiksi vaikka joku on tieto, että on tulossa joku polvileikkaus, sitten alkaa kesäloma ja sitten tulee se polvileikkaus ja siitä sairasloma, niin edelleen tämän uudenkin lain puitteissa kaikki lomapäivät siirretään. Ainoastaan siinä tapauksessa, jos tilanne on ollut se, että oli kesäloma ja sitten yhtäkkiä tuli jalka vaikka katkesi, tuli sairasloma, niin silloin tulee tämä omavastuu, jos ei sitä karenssipäiviä, näitä omavastuupäiviä ole siis aikaisemmin jo kulunut, niin siinä on ensin omavastuu ja sitten loput siirretään. Ja myös niin, että jos sitten tämä henkilö olisi täällä ehtinyt pitää jo ennen tätä kesälomaansa täällä jo jotain lomaa, jossa karenssipäiviä olisi kulunut, niin vastaavasti niitä päiviä sitten tässä kohtaa olisi vähemmän. Ja sitten on tehty muutamia täsmennyksiä lakiin, jotka koskevat siis kaikkea siirrettävää lomaa. Eli jos on aiheuttanut
työkyvyttömyytensä tahallaan tai törkeällä huolimattomuudella, niin silloin siirto-oikeutta ei ole. Tosin nyt sitten nämä tilanteethan on hyvin harvinaisia, eli silloin puhutaan niin kuin tämmöisestä, että onko tässä ollut niin kuin riittävä syy-yhteys sen henkilön oman käyttäytymisen ja tämän tapaturman kanssa. Että jos on vaikka sitten humalassa ajanut polkupyörällä ja kaatunut, niin useimmassa tapauksessa riittävää yhteyttä sen humalatilan ja sen kaatumisen välillä ei voida osoittaa, jolloin useimmissa tapauksissa se sitten kuitenkin olisi ihan työnantajan maksettavaa. Ja ajatus on siis se, että työntekijän viivytyksettä pyydettävä tätä loman siirtoa ja myös esitettävä luotettava selvitys, eli käytännössä lääkärin todistus. Ja meidän omalle palkanlaskennalle mä oon antanut sellaiset ohjeet tai henkilökunnalle, että jos haluaa lomansa siirrettäväksi, niin on aina esitettävä siirtopyyntö ja lääkärin todistus. Ja sitten palkanlaskenta sitten huolehtii niiden karenssipäivien laskemisen. Koska siis aina kun ne karenssipäivät pitää saada ensin täyteen, eli täyttä 30 päivän lomaa nauttivalla ihmisellä, hänen pitää saada ensin 6 kalenteripäivää, 6 lomapäivää karenssia täyteen ja sitten vasta loput siirretään. Niin hänen kannattaa siis aina silloin, kun hän haluaa lomansa siirrettäväksi, niin hankkia lääkärin todistus ja ilmoittaa se siirtopyyntö, jotta sitten se karenssi kuluu ja jos hän sitten myöhemmin sairastuu, niin sitten vastaavasti loma siirretään. Ja tähän lakiin liittyy myös siis sellainen, että karenssipäivät voi myös EK-tulkinnan mukaan niin kuin siirtyä vuodelta toiselle. Eli jos sitten vaikka olisi sellainen tilanne, että henkilö pitää 4 viikon kesäloman ja sinä aikana hän ei ollut yhtään päivää sairaana. Ja sitten hän siirtää talvilomansa säästövapaaksi, niin sen 6 päivän säästövapaan sen talviloman mukana voisi matkustaa 6 karenssipäivää. Mutta näitä kannattaa sitten miettiä, että kuinka näitä pystyy näitä ohjeita sitten käytännössä noudattamaan ja kuinka monimutkaiseksi se sitten menee. Mutta tässä lyhyesti tällä erää ja toivotan teille oikein paljon onnea tenttiin ja oikein mukavaa kevään jatkoa. Moikka!